Se on Vespa tässä taas, morjes. Tota, näistä Naskan mumioista nyt liikkuu todella paljon spekulaatio väärää tietoa tällä tälleen. Mä tein sitten aikaisemmin artikkelin, missä mä oon kertonut tarkemmat faktaat ja korjannut muutamia virheitä. Mutta nyt oli pakko tehdä uudestaan, koska tuolla löytyi toi suomalaisen lehden tekniikan maailman artikkeli, missä on muun muassa koetettu New York Timesissa ja tai missä jotain, missä on selvää spekulaatiota, valheita, virheitä, virheellistä tietoa ihmisiltä, jotka ei ole sormellakaan tutkineet noita olentojen muumioita, jota on tutkittu vuodesta 2017 lähtien, ja sitä on dokumentoitu muun muassa sinne Kaijan, Kaijan videodokumenttisarjaan, missä sitten on, siinä näkee itse suoraan millaisia nämä x kuvat on, miten niitä tutkimuksia on tehty ja niin edespäin, ja on dna näyttöä ja muuta on tutkittu. Ja tässä on nyt jostain syystä, tämä herättää semmoista, vieläkin semmoista taistelua. Kuten tiedämme, jotkut tietää, että näitä asioita on kauan ja koitettu tähän nauralliseksi ja niin edespäin. Siihen on sitten monia syitä, mutta ei käydä sen enää Mutta Tekniikan maailma oli sitten mennyt tämmöisen artikkelin kirjoittamaan. Luulisi, että se olisi kuitenkin vähän enemmän tämmöinen niin kuin, tekniikka- ja tieteeseen perustuva lehti jollain tapaa edes, että olisi niin kuin, perustunut, tutkinut niitä tuloksia vaikka. Mutta mieluummin kuunnellaan jotain henkilöitä, jotka siellä konferenssissa ei ollut paikalla ollenkaan, ja tehdään siitä joku juttu. Eli tämä on tämmöinen mustamaalausartikkeli, joka ilmeisesti ei olisi itse kirjoitettu, vaan tämä perustuu johonkin New York Timesin juttuun, ja en tiedä, mutta tällainen otsikko. Tiedeyhtiössä sanottu irti jota joita esitettiin Meksikon kongressille. Koko, koko juttu on hyvin häpeellinen. Ää, tähän ihan aluksi, kun mä käyn tarkemmin läpi, mä oon jo käynyt, mä tein tästä nimittäin artikkelin. Mutta ihan tähän otsikkoon vaan, että tämä koko otsikko on ihan täysin niin päästä heitetty. Mikä on tämä tiedeyhteisö? No, tämä, on, tämä perustuu yhteen henkilöön, tämä tiedeyhteisö. Eli tässä katsotaan, niin... No, mä en käytä tarkemmin läpi, mutta tämä perustuu siihen yhteen tyyppiin, mikä kommentoi New York Timesille. Eihän hän edusta, ei yksi, ei tiedet toimisi sillä tavalla, että että tota ainakin tutkinut joku 12 tyyppiä vai enemmänkin. Tota, ä, iso tiimi kuitenkin on tutkinut näitä olentoja. Sitten joku ulkopuolinen ä, tutkija jossain ihan muualla sanoi, että tämä on höpö ilman, että se on tutustunut tuloksiin. Niin tämmöinen yksi henkilö voi edustaa koko tiedettä, kun tämä 12 henkilön ryhmäkään ei edusta koko tiedettä. Tiede on aina, se kehittyy ja jokaisella on erilaisia mielipiteitä. Mutta nämä kuitenkin on tutkinut sitä. Mä heitän tuonne no 12 henkilöä päästäni, mutta on, on useita henkilöitä, koska Näillä on tehty DNA-tutkimuksia, osmografia on tehty, X-ray-tuloksia, erilaisia näyttäjä biologisia näytteitä on otettu, luita on tutkinut, niin siinä on tarvittu iso tiimi. ja tota, Se voi olla enemmän kuin 12, se vähemmän kuin 12, mutta tota, sanon tässä suoraan, että toi oli, toi oli mun spekulaatiota toi. Mutta mennään katsomaan, että niitä, niitä käydään läpi niitä tekniikan väitteitä. Täällä on Suomen Galaktisen liittosivuilla artikkeleissa oli jo aikaisempi uutinen, missä mä oon käynyt tarkemmat faktat läpi noista. Voitte, voitte sen sekata ja sitten tulee levelin kanavalle tunteekee sitten semmosen suomeksi jonkun koosteen, mitä siellä konferenssissa oikeasti sitten käsiteltiin. Et kun nyt hirveästi porukka ei käsittää sitä konferenssia, vaan niinku kuin ulkopuolisten väitteitä, mikä aika hullu. Aika hulluja väitteitä. Siinä käytiin Meksikossa esitettyjä olentaorumita skeptisesti läpi. Se on hyvä, että asiat tutkitaan skeptisesti, mutta artikkelin perustelut ontuvat ja eivät perustu tieteeseen. Se on se juttu. Valitettavasti nyt monet amatöörit ja muut spekuloivat aihetta, ja vaikka eivät ole olentaorumia sormellakaan tutkineet. Tässä mä käyn näitä virheellisiä pointteja läpi. Ensinnäkin tuo otsikko oli sensaatiohakeinen. Mikään tiedeyhteisö ei ole irtisatunut mistään, vaan yksi henkilö on eri mieltä. Hän ei ole näitä tutkinut. Eli se on yhden henkilön mielikuva, se ei kuva tiedä yhteisöä. Olen toja tutkinut iso tiimi ja yhden henkilön mielipideistä, kun useissa eri maissa on tutkittu. Sitten siinä oli, no tässä on muutamia kuoteja, mitä siinä teknemaailmassa on muun mm. muassa tämä, että hän sanoi työskennellensä Meksion kansallisen yliopiston kanssa humanoiden tutkimiseksi. Yliopisto ehti nopeasti Maussanen esityksen jälkeen kiistää tämän väitteen. Eli yliopisto ei olekaan sitten ilmeisesti tutkinut, okei okay, no, The New York Times kertoo. Okay. Tiedot painotetti, tässä painotettiin, etteivät yliopistotutkijat ole koskaan tutkineet kyseisiä humanoideja. Sen sijaan yliopiston suorittanut radiohiljaajotuksen asiakkaan Mauserin vuonna 2007 toimittavasta näytteestä. Eli ei ole tutkinut, mutta on tutkinut. Painottaa ja että ei ole tutkinut, mutta painottaa, että on tutkinut. Mauser on toimittanut heille näistä humanoidista näytteen, josta ne on tehnyt hiljaa aika tutkimus eikä se on yliopistoon tällä tavalla osallistunut tähän tutkimukseen? Se on nyt hiusti halkamista, että onko ne tutkinut näitä olentoja. Ne on tutkinut olennoista otettavaa näytettä, jonka hiiliajoituksen on tehty. Se on ollut niiden juttu tässä. Ne ei ole sen enempää tähän juttuun tehnyt. Esimerkiksi dna tutkimuksen ne on tehty sitten taas Kanadassa. Eli ei ole tutkinut, mutta on tutkinut. Eli on tutkinut. Tässä on mennyt vähän puupöksyjä ja on nyt sitten ruvettu Halkumaan hiuksia ja niin edespäin, että ehkä ei haluta, että joku saisi väärän kuvan. Maussana ei ole missään vaiheessa sanonut, että Meksikon yliopisto olisi tehnyt kaikki tutkimukset, vaan hän on kertonut siellä aika tarkkaan. Siellä on ollut Meksikon meksikolainen kirurgi muun muassa paikalla ja biologi, joka on sitten siinä konferenssissa kertoa. Eli meksikolaisia lääkäreitä on ollut siellä itse henkilökohtaisesti paikalla. Ja he on tutkimusta muun muassa tehty, mutta se täytyy muun muassa myös Kanadassa. Tässä on mennyt pupu nyt ja niin edespäin. No, Kanada on mm. erikoistunut DNA-tutkimuksen erikoistunut laitos, mikä on maailman parhaita, jos sitä DNA-ta on tutkittu. No, eikä sovi unohtaa, että Maus on väittänyt aiemminkin löytänyt se Vuonna 2007 se löytyi näitä viittää ruumista esiteltiin maksullisen kaija.com-sivustolla julkaistulla videolla, joka on tunnettu salaliittoteorian levittämisestä. Uu. Forbes kirjoittaa, Okei, okay, Forbes onkin tuolla, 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 hyvä luotettava lehti. Okei, okay, no, niin sama. esitellyt ruumit muistuttaa hyvin paljon Meksikon kongressissa tiistaina tulee, mutta ne ovat suurempia. Tämä on sinänsä aika naurettavaa, koska eikö tämä ei nyt ole salaliittoteoria? Tähän on täysin salaliittoteoria Forbesia ja New York Timesia ja tekniikan maailman salaliittoteoria siitä, että joku maissa olisi jotenkin tota, saanut huijattua koko tiedeyhteisöä sillä tavalla, että se on ähm, kuusi vuotta teettänyt tutkimuksia, mistä on muun muassa että on tehty DNA-tutkimuksia ja hiljaikanäytteitä ja muuta, että ne olisi jotenkin olisi isompi niin tiimi, mitkä olisi toimi, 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 toimi yhdessä niin salaliittoteoriassa. Eli tämähän on se salaliittoteoria nimenpäin. Nähän niitä salaliittoteorioita levittää. Uh, tossa on tosiaan on, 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 näissä väitteissä on faktat hukassa. Ensinnäkin kyllä. Uh, Jaime Maisson vuonna 2017 on esitellyt viittä uh, olennon ruumista joita sitten muun muassa käsiteltiin siinä konferenssissa näitä kahta, tässä me nähdään, tuossa on tämä yksi, Kaija on käsitellyt näitä tutkimuksia, ja näistä kolmesta pienestä, niin kaksi oli tuolla konferenssa esittelyssä, eli ne kuuluu siihen samaan löydökseen, niitä oli viisi, saattaa olla enemmänkin, mutta käsittääkseni viisi. Eli tässä on faktakuvaukset, eikä selväksi, nämä porukka ei tiedä mistä nämä puhuu, nämä nyt sekoittaa, ei tiedä, kun puhutaan nyt samasta keisistä, niin luulen, että juttuja jotain kaija.com um, on ollut osana sitten rahoittaa sitä tutkimusta, ja sitten on doku tehnyt dokumentaatiot siitä, mitä sitä on tutkittu, ja jaamamaissa on kerännyt porukas sinne ja niin edespäin, Eli se on iso keissi, ja kaijan sivustolta löytyy sitten tämmöinen uh, yhdeksän osan sarja, mikä on vuosi aikana sitten tehty niistä tutkimuksista. Va varmasti tulee lisää, lisää tästä paljon informaatiota juttua. Eli ne on, tässä ei ole mitään, niin ja tää, se, että Jaime on aikaisemmin, joo, kyllä hän on UFO-tutkija, hän on esitellyt videotodistusaineistoa, valokuvia, kaikenlaista ilmiöistä ja muusta. Eli hän on tutkinut näitä juttuja paljon, hän on tehnyt paljon eri keissä, ja käsittääkseni muitakin olentoja on sitten jotain, joku pieni muumio. Oliko se Atakama muumio, oliko se Jaime Maussa, niin uh, esiin se. En muista tarkkaan, mutta sehän Kriiri on tutkinut taas sitä sitten Amerikossa. Ja on vienyt sitä eteenpäin. Mutta joo, eli tämä perustuu näin, näihin isompaan kokoelmaan. Kuten me nähdään, tuossa ylempänä on tämä yksi näistä isommista ja tuossa on kolme pienemmistä näistä kahta on sitten esitetty siellä. Ja näistä on nyt kaiken maailman huhuväitteitä. Käydään nyt vähän tarkemmin läpi. Suurempi on uusi siellä esitetty. Tuolla, sinne oli kaksi näytille. Myöhemmin pidetyssä esitetty yksittäinen ruumis oli oikeasti kuolleen ihmispojan ruumis. Humanoidit oli New York Timesin mukaan tehty käyttäen ihmisen ja kasvikuituja ja liimaa. Mä en tiedä, mihin tämä perustuu, koska siellä esitettiin ensinnäkin kaksi ruumista. Ja ketään siellä tutkijoista muista ei väittänyt, että ne olisi ihmispojan ruumiita. Eli kenen tämä väite on? New niin York mukaan ne on tehty käyttäen ihmisen ja luita, kasviskuituja ja limaa. Kukaan niitä, kuka niitä, tota, kuka niitä tutkineista ihmistä ei ole väittänyt tämmöistä, vaan ne on nimenomaan päinvastaista tietoa on tullut. Nämä on kumottu, itse konferenssissa käytiin, käytiin muun muassa läpi muutamia valheellisia väitteitä ja kumottiin siinä ää, Siellä esitellyt todisteilla. Ja Kajan dokumenttisarja, jos katsoo, niin näkee, että nämä on ihan perättömiä väitteitä nämä. nämä. on tämmöisiä huhuja, mitkä on henkilöitä, mitkä näitä ei ole tutkinut. Kuka on olentoja fyysisesti tutkinut, ei väitä niitä ihmispojan ruumiiksi. Röntgenkuvista näkee tyhmempikä, ettei ne ole ihmispojan ruumiita. Sä nää, siitä näkee, että ne, ne luut ei mätsää ihmiseen. Ja ensinnäkin sitten, niin no, siitä on paljon. Ja, no, ensinnäkin, jos sä katsot tuota kallon muotoa, niin se on aika selkeä tuossa, niin kuin tuommoinen to, ilonkeidet. Että ei ole mitään, ja niillä, niin on enemmän nikamia muun muassa, ne niin on pitemmät sormet kuin ihmisellä ja niin edespäin. Niillä on pal todella paljon poikkeavia, ei voi sanoa, että se on ihmispojan ruumissa. Ketään, ei, ketään ei väitä, väitä semmoista. Tässä on tämä pitkä kasvuna on sitten vähän isompi. Siinäkin kallo myös tulee. Se on niinku pitempi kallo. Ja tota, Ne on kumottu siinä tosiaan... no amatorien spekulaatiota. Pelkkää mutuilua. Siinä muun muassa tässä konferenssissa, tässä on slide siitä konferenssista. Muun muassa sitä ainetta, mitä niistä on löytynyt, niin on tutkittu. Se ei ole liimaa. Ää, siinä on semmoista valkoista jauhaa päällä ja se on, se on cadmium, kloridia. Eli tämä kumous ei liimaväitteen. Se on käynyt tutkimuksen läpi. Siinä ei ollut mitään, siinä ei ollut aina, että vaan, eikä liimaa, eikä, vaan siinä oli tota kadmiumkloridia, joka on selvinnyt noista tutkimus. Sitten on semmoinen väite, että tämä olisi nyt eläinteluista koostettu, niin, niin tota, jos sä esimerkiksi tutkit kissan luita ja sitten sä tutkit koira, pienen koiran luita, sä voit tutkia, että niissä on samankaltaisuuksia, ei se tarkoita, että, että pieni koira olisi kokoelma pieni, jonkun, jonkun kissan luista ja muiden elämän luista, että siellä on samankaltaisuuksia. Ei tietenkään tarkoita. Se, että jos sä etsimällä haluat etsiä noista, niin sä voit löytää samankokoisia luita jostain muista lajeista varmasti. Niin kuin monet muutkin eläinlajit mätsää keskenään jonkin verran luistaan. Se on ihan normaalia. Mutta ei ole todistettu, että ne olisi, olisi mistään niin kuin oikeasti koostettuja. Muun muassa mm. niissä rötkenkuvissa näkyy, ja osmografiakuvissa näkyy, että niiden luiden päällä on, on lihasmassaa ja ihan siis aitoa lihasmateriaalia ja muuta. Se olisi todella, todella, todella vaikea toteuttaa, että sä otat ensinnäkin sä otat useista eri eläimistä luita ja koostat niistä semmoisen paketin. Ja sitten jostain saat semmoista lihaskuorosta laitettua siihen päälle, niin että se pysyy ja näyttää aidolta. Et sille, että sä et, et, sä et vaan vedä jostain lampaasta jotain pihveitä sinne. Että sä et pysty saamaan semmoista niin kuin aidon näköistä, niin kuin tässä näkyy kuinka tarkkaa, niin täältä menee nämä kaikki. Ja tässä nyt ei ole hyvä lähikuva, mutta lähikuvissa näkyy, mitä siellä oikeasti näkyy sen alta, tämän vuumionin alta lihaskudosta. Ja se on hyvin säilyttä ja muuta. Jos sulla on jotain, jostain jotain vihveä heitä tuonne, niin se ei, se ei, säily kauhean kauan. Ja nämä, nämä on, tota, Plus, jos näis niin niissä hilja tutkimuksissa nämä on ainakin tuhat vuotta vanhoja, osoittautuu ainakin tuhat vuotta vanhoiksi. Eli nämä olisi pitänyt sitten huijata tuhat vuotta sitten tai jotain vielä kaiken lisäksi. On, mutta se tosiaan näe, ei ole siitä mikään. Nämä on esitetty sitten, muun mm. muassa tomografialla on, on, näytetty, että siellä on oikein organista massaa, on, lihasmateriaalia lihasmateriaalia niin edespäin. Ja sitten yksi on muun mm. muassa raskana, siellä on ollut kolme semmoista munamuotoista, eli ilmeisesti muniva yksilö. Ja tomografialla on selkinyt, että se siellä on organista massaa sisällä, siellä on sikiö, sikiöitä, eli kolme, kolme oli. Tämä viittasi myös, että se on kyseessä perhe, ja olisi tullut, tullut, näitä pikkusia sitten enemmän tämmöinen isompi raskana. Näitä on kaksi, kaksi näitä. Tässä on tämä yksi ja tässä on se toinen, mutta noista on molemmista ollut todella niin kuvat kyllä. Okei. Okay. Mm. <coughs> niin, tässä, tässä oli siis tämä... Tota... Nämä väitteet tuossa, mutta röntgenkuvissa näkee muun mm. muassa tomografiasta muista, että ne ei ole mitään ihmispojan, ihmispoja luita. Tässä poukkuilla on tässä niin väitteessä, että aluksi väitetään, että ihmis, se on ihmiskeho, tuommoinen pikkulapsi. Sitten se, sit se ei se onkin koko ajan eri eläinteluista, mutta kuka näitä fyysisesti tutkinut ei ole tullut siihen tulokseen. Näin on käynyt todella tarkat testit läpi. Ähm. Sitä, tässä on tuo pääristysmateriaali myöskään, okei, okay. DNA-testissä on osoittanut, että siellä on 30 prosenttia meille tuntematonta, niin silloin, ne, silloin, se on niin kuin... Ja mitä tarkoittaa, että on 30 prosenttisesti meille tuntematonta? Tarkoittaa sitä, että mikään meidän historiassa tutkittu eläinlaji, ihmislaji, kasvislaji ei mätsää siihen DNAhan 30 prosenttisesti. Eli 70 prosenttia on tunnettua, 30 prosenttia on tuntematonta, eli se on tuntematonta silloin. Esimerkiksi ihmisellä ja oli muistaakseni 90 prosenttia yhtäläisyyttä DNAssa, ja se on mielenkiintoista. Näillä on 30 prosenttia erovaisuutta, eli on paljon isompi erovaisuus näillä, näillä ihmiseen kuin siellä muun muassa, mikä on mielenkiintoista. Sitten täällä on lyhyesti sanottanut maussa siis on siis huijari, joka kasvattaa sen tempauksella vain omaa brändiä ja pankkitiliään. Niin, saattaa olla, että tekniikan mailla koittaa tällä uutisoinnilla samaa, että on se juttu, että saataisiin vähän lukioita ja rahaa. Se, eikä se olisi aina silleen, kun on joku iso juttu, että siitä, siitä tota, on mahdollista myös tienata, ja mun mielestä UFO-tutkijan du, vähän kuuluukin se, että pitäisi saada sitä palkkaakin jostain. Jaume Maussa on kuitenkin on Meksikossa hyvin tunnettu ja arvostettu UFO-tutkija ja toimittaja. Lännessä hän taas monta kertaa väitetty huijariksi, vaikka hän on vain tutkija sekä toimittaja. Hän ei ole itse fyysisesti tutkinut näitä olentoja. Hän on tuonut ne, kerännyt tiimin kasaan, on tuonut näihmistä julkisuuteen. Hän ei ole itse löytänyt näitä hän on tuonut näitä löytää Eli hän, hän, on saanut myöhemmin nämä käsissä nämä olennot, kun ne on löydetty, ja sitten on kerännyt kasaan tutkimustimia ja niin edespäin. Ja hän ei ole tehnyt mitään väitteitä, että nämä olisivat varmasti alineja, ja vasta sitten, kun tutkimukset on ollut siinä pisteessä. Eli hän ei ole mikään huijari. Jos hän olisi tehnyt nämä jostain savesta ja esitellyt yleisölle ja bla bla bla, niin se olisi ihan eri keissi. Mutta hän ei ole tehnyt näitä, nämä on löytänyt, nämä on tutkittu ison tutkimustiimin Ison tutkimusti tiimin, tota, uh, iso tutkimustiimi on, on tutkinut näitä, eli skeptikoinen. jotkut skeptikot valitettavasti aina niin kuin menee tämmöiseen virheen, eli sitä kutsutaan, se on argumentointi virhe, henkilön meneminen, eli silloin kun ne ei pysty itse todistusaineistoon spekuloimaan sitä, kun se näyttö on niin kiistaton, niin sitten ne hyökkää henkilö vastaan ja sanoo, että okei, okay, No, tää on nyt, täällä on niin huono maine, että tämä on, pakko olla huijata nämä. No, onko todisteita sitä huijauksesta, jos katsotaan sitä, sitä todistusaineistoa, sitä itse tutkimusmateriaalia? No ei ole, mutta kun tämä henkilö on huijeri. ei se mene silleen. Ja hän on vain ufotutkija ja toimittaja. Hän ei ole itse tutkija. Hän on tuonut nämä vain julkisuuteen, joten tämä juttu ei ole nyt mikään jaume -Mausson, Jausson, Mausson juttu, vaan nyt on, puhutaan näistä olennoista, mistä on tutkimusmateriaalia. Täällä on tosiaan sitten on siinä konferenssissa oli nyt muutama es, ö, meksikolainen tutkija, mitkä oli omalla nimellä esillä ja muuta. Mutta tässä Kaijan Unherti Aska 9 episodia dokkarissa on sitten tota, kansi hankki tämä Kajan on muistaakseni, mitä se oli, 12 euroa tai jotain kuukausia, jo paha hinta. Niinku. ja täällä on hirveästi dokumentimateriaalia. No suurin piirtein niinku Netflixin hinta ehkä, mutta täällä on just paljon niinku, kaikenlaista henkisyyteen liittyvää materiaalia, ja just tämmöisiä niin olentojuttuja ja sitten ihmisten kontaktikokemuksia ja muuta. Mutta nämä on hyvin dokumentoinut tätä niin kuin vuosien aikana, on kuvannut niitä tutkimuksia, että miten muun muassa DNA-näyttöitä on otettu ja niin edespäin. Sitten tässä sanotaan, että tapauksessa saama mediohommen perusteella on oletettavaa, että väitettyjä ruumiita tutkimaan pieno että muukalaisten ruumiita tullaan tutkimaan pian tutkijoiden toimesta, ja mikä riippuu, että tutkitaan ei päästä kumadaan tutkimaan, voidaan sitäkin pitää todistaa siitä, että maussa on jotain salattavaa. Niin. Mä osaan. anna nyt te ihmiset tutkia niitä, anna muidenkin tutkia. No ensinnäkin, niitä on tutkinut useat tyypit ympäri maailmaa. Tai siis ainakin Kanadassa, Venäjällä, Meksikossa, mun se oli neljästi maa vielä. Mutta mun Kanadassa on toi parhaimpi, parhaimpia DNA-tutkimuslaitoksia, mitä maailmasta löytyy, ja siellä on tutkittu se DNA istuttomasti. Ja konferenssissa nimenomaan erikseen kerrottiin, että DNA on... On kuka tahansa tervetullut tutkimaan, ja olento voi myös paikan päällä Meksikoa tulla tutkimaan. Eli olentoja saa käydä siellä katsomassa, tutkimassa. Ja niistä saa ottaa DNA-näytteitä, saa, saa tutkia sen DNA, sen materiaalin, mitä on jo, se DNA, mikä on jo sekvensoitu. Ne tutkimustulokset saa läpikäydä, ne on olemassa. Sä voit tutkia ne tieteellisesti ja katsoa, onko ne paikkansa pitäviä. Sä voit itse tulla ottamaan näytön tehdä oman DNA-sekvensoinnin. Eli Mausson on kyllä hyvin tota, painotti sitä avoimuutta tässä ja tässä oli suora klippi vielä tästä konferenssista, että jos tekniikan maailma olisi vaikka katsonut tämän konferenssin, niin ei tarvitsisi tuolla niin virheistä valheista tietoa ja väittämiä, tuommoisenkin väittämään, niin tossa, mikä tuossa nyt väitettiin, että, että Mausson olisi jotenkin, niin kuin, hän nimenomaan tässä erikseen painotti sitä, mä nyt näytän tässä vielä. Salce Benítez, Extraordinaria exposición del doctor José Salce Benítez. Creo que no deja lugar a dudas. Aquí lo más importante es que estamos ante una evidencia física. Yo hace algunos años, quizá algunos lo recuerdan, hace ocho años presenté una evidencia de una fotografía de lo que yo pienso es un extraterrestre, pero... ¿Cómo podemos demostrar con una fotografía que lo es? Años después me dio Dios la oportunidad de encontrar estas evidencias físicas, y repito, son físicas, ahí están para quien las quiera investigar. Y si quieres poner nuevamente, por favor, el, eh, para aquellos que nos estén escuchando en cualquier lugar del mundo que quieran eh, acceder a los, al lugar donde se encuentra todo el ADN que tomó más de un año poderlo tener. Eh, ahí lo van a encontrar. Cualquier científico que quiera hacer su propia lectura lo puede hacer y va a llegar a las mismas conclusiones que seguramente llegó el doctor Ricardo Rangel, eh, experto genetista, que nos va a exponer ahora los resultados de su investigación con el ADN. Adelante, Ricardo. Eli mä olin tuon ja ottanut sen, koska jos ne olisi tekniikan maailma olisi katsonut sen konferenssin, niin ei olisi tarvinnut tehdä. Jos ne olisi, kattu, olisi tehnyt juridisesti tutkimustyötä perustunut siihen niin tutkimuksiin, mitä löytyy, niin miksei niihin ole perehtynyt, kävisi niitä tutkimuksia läpi. Koska niitä on, on tehty erilaisia kemiallisia tota, ja niin edespäin, on tehty DNA-tutkimuksia, mikä se on? No kemiallista tutkimusta on tehty muun mm. muassa siitä, mitä ne on sisätänyt se, millä ne on muumioitu. Eli pientä vinkkiä tekniikan että lähtekää, perehtykää nyt näihin tutkimuksen tuloksiin, älkää per perustuko randomien spekulointia ja jotka ei ole näitä koskaan itse tutkinut. Eli nyt pitäisi niinku oikeasti herätä vähän tähän hommaan. Mä tulin sitten tekemään jonkinlaisen koosteen tuonne sitten Levelin, kanavaan, Levelin YouTube-kanavalle, Eli kansi ottaa se seurantaa. Ja käykää tää suomekalaktianliitto.net-sivustolla. Menkää tänne alas, pistäkää sähköpostinen läpi, niin pääsette sähköpostilistalla aina, kun tulee mielenkiintoisia artikkeleita. Pysytte mukana tässä. On mahdollista liittyä myös jäseneksi, jos haluaa kiinnostaa jäsenyys siihen, jäsenlehdet, jäsenkortit ja eksklusiivista videomateriaalia ja niin edespäin. Ja se on hyvä tapa tukea sitten tätä toimintaa. Se on aina vuoden voimassa. Aika halpa mun mielestä, että toi perusjäsenys on 22, ,22 euroa 22 senttiä vuosi. Kunnian jäsendys, mihin kuuluu enemmän matkoon on 44 euroa 44 senttiä vuosi. Mutta sitä voisit käydä ihan, ihan itse miettimässä täällä klikkaajäsenyssä, että kiinnostaako vai ei. Ja jos ei kiinnosta, niin täällä on ilmaiseksi artikkeleita, galaktisia viestejä. Merihone 1 on sitten ilmainen ihan kaikille. Merihone 2 on vain perusjäsenille kunnian jäsenille. 3 on sitten vain kunnian Eli tälleen on jaettu. Ja sen lehdet löytyy tietysti sitten kaikille ja on niin edespäin, mutta tällaista. Eli pieni buffi tuohon Suomen Liitosta, jos haluaa tukea näitä meinikejä. ja Kiitos kaikille ja tuota, jakakaa tätä video nyt eteen, eteenpäin. Ja alla on linkki tuohon Suomen Liiton artikkeliin, voitte sitäkin jakaa sitten. Eli jos joku nyt jakaa väärää tietoa siitä, että ne olisi tehty jostain eri luista tai äh, ne olisi taas jotain kuolleita lapsia tai. tai tai mitä kaikkea tässä nyt olikaan, niin, niin jakakaa tätä artikkelia eteenpäin. Täällä oli se toinen artikkeli, kun mette tänne artikkelit ja uutiset, niin mä noita virheellisiä väitteitä muutamia jo tuossa aikaisemmin kävin läpi, mutta mä käyn nyt se, jostain just netti Mutta täällä on tosiaan, kun mette artikkelit ja uutiset klikkaatte, niin tota, täällä on avarasta kaikki tekemät faktat. Tässä on kaikki tekemät faktat niistä, mitä niistä on sitten esitetty, kuten näkyy, tuossa näkyy ne munat, mitä se oli mahassa. Ja silloin tuommoinen metalplate, Tuosta en ole vielä hirveästi, se tulee siihen koosteeseen, mutta tuo metallipleitti muun muassa sisälsi semmoista materiaalia, mitä käytetään satelliiteissa, mikä on aika harvinaista tällä, tällä, planeetalla. Se on harvinaisempaa kuin kulta ja niin edespäin, siis tosi harvinaista. Sitä käytetään satelliiteissa, eli se, se niin kuin auttaa johonkin tiedon, tiedon joka se oli empeerattu sen, sen tota, ihoon ja siihen liha, lihamateriaaliin, liha, liha mitä tämä sisältää. Eli mielenkiintoista, Eli on, onko se ollut jonkinlainen viestintäväline tai paikannus? Ne ei välissä voisi olla se jonkinlainen paikannusjuttu, se tavallaan niiden GPS sitten. Eli jos Tostakin voidaan miettiä, että hei, mahdollisesti on tullut toiselta planeetalta, koska silloin tämmöinen paikannus sitten voidaan sitten ottaa alukselle, Jos pitämällä matkaa, niin voidaan löytää. Mutta jotain, jotain huonoa on käynyt, kun ne on sitten kuolleet ja on sitten löytynyt tuolta muumioituneena. Tuota, tällaista. Jakakaa näitä artikkeleita eteenpäin, jakakaa tätä videoa eteenpäin, varsinkin jos huomaatte, että joku on virheellistä tietoa antaa tai jotain spekuloa, hei, mutta näähän on todistettu feikeiksi. Uh, niistä on spekuloitu kaikenlaista virheellistä paskaa, näin mä voisin sanoa. Vespa kuittaa. Videolla on linkit ja tiedot, ja jos haluatte jäsenyyden muuta, niin tuo... Se on Nauttikaa elämästä, pitäkää hauskaa. Eikö se ole hienoa, että nyt koko ajan pikkuhiljaa tulee enemmän ja enemmän informaatiota? Näistä on tiedetty jo pitemmän aikaa, mutta nyt niin kuin pitää jossain, jossain kongressissa, konferenssissa asti käydä ennen niin kuin, niin kuin että pitää niin kuin käydä asioita läpi läpi, koska media ei sitä tee. Sitten kun sen tekee, niin sitten media rupeaa kääntää sitten taas ympäri asioita. Tämä on vähän tällaista, mutta... Kuten tiedätte, moni varmaan tietää, että media on tämmöinen valta media on, fossiilimedia on on Shai Sheikaa. seurata Suomen exopolitiikkafi koska me tehdään sitä tutkivaa ja mitä nämä ei näköjään osaa tehdä. Sitä tällaista. Nähdään. Morjens. Se oli tämmöinen tähän.